Hei ja oikein lämpimästi tervetuloa nopean pilatesharjoituksen pariin. Toivottavasti sulla on kaikki hyvin ja nyt pääset pitämään vielä parempaa huolta sinun hyvinvoinnista. Tule polvi-istuntaan ja lähdetään täältä hakemaan selälle neutraalia asentoa. Sisäänhengityksellä avaat rintaa. Tunne kuinka lavat laskeutuvat alaspäin. Kevyttä availua etuosalle, vahvistusta takaosalle. Uloshengityksellä työnnä käsiä eteen, tunne kuinka napa tiivistyy alaspäin, katse tulee alas, eli sulla on vahva kehon keskusta. Sisäänhengitys avaus ja uloshengitys rutistus. Avaus ja rutistus. Pari kertaa näin. Haetaan sinne meidän lantiolle neutraalia asentoa samalla kun vahvistetaan ja avataan kehoa. Hyvä. Tunne kuinka selkäsi pitenee. Kato, että pikkusen lasket ehkä leukaa alaspäin. Sulla on oikein vahva keho. Voit avata täällä kämmenet ylöspäin tai sitten jos haluat, voit hakea risti-istuntaan. Otetaan pari hengitystä tähän alkuun. Tunne kuinka jokaisella hengityksellä olet aina syvemmin läsnä tässä hetkessä. Olet antanut tämän hetken itsellesi lahjaksi. Kaikki on hyvin. Tässä hetkessä. Voit lähteä tuomaan kylkikaariin, eli tuot sormet tänne osoittamaan toisiaan. Sisäänhengityksellä tunne kuinka kylkikaaret laajentuvat sivusuunnassa. Samalla tunnet kuinka sormetkin kevyesti kuin lähtevät pois toisistaan ja uloshengityksellä tunne kuinka kirisit ikään kuin korsettia ja sormet tulevat kohti toisiaan. Napasi laskeutuu alas. Sisäänhengitys ja uloshengitys. Sisäänhengitys kylkikaari laajenee sivusuunnassa ja uloshengitys laskee kaiken alas. Nyt kevyt nosto myös täältä lantion pohjasta. Tunne kuinka lantion pohjan hissi lähtee ei sinne 10 kerrokseen, vaan kevyt kannatus siellä 3. kerroksessa. Eli sulla on vahva poikittainen vatsalihas, syvät vatsalihakset ihan sieltä lantion pohjasta asti ovat aktivoituneet. Vielä pari hengitystä näin, että muistetaan se meidän tukeva hengitys. Hyvä. Jätä kädet alas. Tunne kuinka lavatkin on laskeutuneet alaspäin. Lähdetään tuomaan kädet ihan tänne kylkiin kiinni. Samalla kun lähdetään kohottamaan itsemme ylös, tunne kuinka joku vastustaisi ikään kuin kasvot ylös. Eli pakara on vahva. Lasketaan alas. Pidetään vielä hetken aikaa käsiä täällä kyljissä kiinni. Eli tunnetko kuinka? Sulla olisi ikään kuin tällä vyö esimerkiksi seinän kiinni ja kuminauha vastustaa, eli siellä on se vyö, joka vastustaa, kun kasvat ylös pakarahalaa kohti toista. Sulla on oikein vahva tuettu asento. Tehdään pari kertaa vielä näin. Tunne kuinka kehon keskusta säilyttää ryhdin suorana vahvana. Ja seuraavalla kerralla kun käytetään alhaalla ja tuodaan ylös, niin pyyhkäissäänkin meidän lautaset eteen. Uloshengityksellä pyyhkäissäänkin lautaset taakse. Ja kun tullaan eteen, viedään lautaset eteen. Kato, että hartiat ei ole korvissa, vaan lavat säilyvät alhaalla. Jatketaan näin. Toista vielä pari kertaa. Tunne kuinka ilmavirtakin vastustaa liikettä. Eli ikään kuin kädet uisivat. Joku tykkää ajatella, että sitkeässä hunaajassa. Minä tykkään ajatella, että tässä olisi oikein vahva tuuli, eli ilmavirta, jota sinun kädet vastustaa, kun pyyhkäisään kädet taakse, pyyhkäisään eteen. Koko ajan jännitys siellä pakarassa myös. Jätetäänkin kädet eteen. Tiputetaan lautaset alas ja pyyhkäissään kädet taakse, kurkkaus alaspäin. Eli lähdetään tekemään sataset. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hyvä. Takaisin kädet kylkiin kiinni. Ja viehänkin nyt lautaset sivulle ja puotetaan alas. Ja jälleen voit yhdistää lantion liikkeen, jos se tuntuu hyvältä. Samalla tulee koordinaatioharjoitusta pakaralle myös. Harjoitusta. Olkanivelelle hyvää huoltavaa liikettä. Hartia, kädet ylös, selkä, kehon keskusta, pakara. Ja tässäkin se voit ajatella, että tuuli virtaa myös sivusuunnassa ja eteen taakse. Eli kun joku tulisi työntämään sinua, sä oot liemattuna paikoilleen. Eli sillä lailla me saadaan se kehon keskusta sieltä hyvin tukemaan. Voit ajatella myös, että lautaset, jotka sulla on kuvitteellisesti käsissä, painaisi oikein paljon. Eli heti saat sinne myös hauikseen erilaisen tunteen. Myös rintakin on vahva. Mielikuvien kautta voi ihan hyvinkin paljon vaikuttaa siihen, että miltä se harjoitus tuntuu. Hyvä, vielä kerran pyyhkeissään lantio taakse. Lautaset sivulle ylös, tiputetaan alas ja tuohan kädet tänne kylkiin kiinni. Ja täältä lähdetäänkin viemään suoraan sivulle ja takaisin. Sivulle ja takaisin. 1, 2 ja katso tässäkin, että säilyt ihan tasapainoisesti kuin 2 seinän välissä. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tuodaankin kädet tänne otsalle ja vihän yläviistoon. Jälleen lähdetään yhdistämään niin, että käyhän tuolla alhaalla ja pidennetään ylös. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tunnetko yläselkä hartia ihanasti siellä vahvistumassa, pakarakin lämmennyt, kehon keskusta vahva, viimeiset 2. Jätä ylös, oikein pidennät käsiä mahtavasti ja lasketaankin kyynärpäät mattoon pyyhkäissään toinen jalka taakse. Tunne kuinka sulla säilyy lantion hallinta, oot ihan tasaisesti täällä, katso, että pakara ei lähde sivulle, vaan ajattele tuolla pakaran vieressä jos seinä, joka tukee. Pikkusen avaat ehkä lonkkaa auki ja lähdetään nostamaan jalkaa ylös. 1, 2. Eli katsokin täällä, että pää ei roiku, vaan työnnät itsesi poispäin matosta. Sulla on jälleen aktiivinen yläselkä, lavan alue. Niskakki vahva. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ja nyt tehdään toisesta kädestä laatikkokäsi, eli tämän puolen käsi, joka on täällä jalan edessä, niin tulee tämmöiseksi laatikkokädeksi ja uloshengitys rutistus, sisäänhengitys avaus ja jälleen 15. 1, uloshengitys rutistus, sisäänhengitys pitkä liukuva avaus. Jälleen tunne kuinka siellä tukijalan pakara säilyy ihan liimattuna paikoilleen, katsoit, että lähde sivulle etkä mihinkään, vaan lantio kehon keskusta säilyttää sinut paikoillaan. Pää ei roiku, niska on pitkä. Vielä viimeiset 15. Ajattele tässäkin, että sulla olisi ilmavirta, joka vastustaa. Ja ihan viimeisellä kerralla jätetäänkin jalka pitkälle taakse, tuo molemmat kyynärpäät mattoon ja piirretään pikku ympyrä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vaihda suuntaa. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7. Hyvä, vapauta ja lähdetään suoraan toiselle puolelle. Nopea ja tehokas harjoitus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ja vielä viimeiset omat toistot. Tunne kuinka sulla on pakara vahva. Kato, että myös tukijalan pakara säilyy siellä vahvana. Viimeiset 2 nostoa, jonka jälkeen me tehdään laatikkokäsi ja lähdetään rutistamaan. Hyvää ja uloshengitys rutistus, sisäänhengitys avaus. Jälleen 15 toistoa omaan tahtiin. Tunne kuinka ilmavirta vastustaa. Säilytä niska pitkänä. Aina saa pitää omia taukoja. Kannustan tekemään oikein rauhallisesti, tietoisesti. Ja saat silloin liikkeeseen hyvää hallintaa, samalla semmoisen tietoisuusharjoituksen ja tunnet selkeästi vahvasti, minne se sinun liike menee. Tukijalan pakaran sivuosa etenkin siellä töissä. Kehon keskustatyössä myös yläselkä. Vinot vatsalihakset, pakara. Viimeiset toistot tälle puolelle. Ja jätetään ylös. Tuo molemmat kyynärpäät mattoon. Lähdetään tekemään ympyrät, eli 7 ympyrää tähän suuntaan. Vielä 2. Ja 7 toiseen suuntaan. 1, 2. Ihan pikku ympyrä riittää. 3, 4, 5, 6, 7. Mahtavaa, tunne vahvat pakarat. Käytä siellä lapsenlepoasennossa, paino otsaa alaspäin, ehkä siirtelet kädeltä kädelle paino. Hyvä. Tehdään vielä pari punnerrusliikettä. Tuo kädet tänne matolle. Ota polvilla 1 askel taaksepäin. Siirrä painoa pikkusen eteen, eli liuu eteen. Kyynärpäät lähellä kehon kylkeä lasketaan alas ja kasvetaankin ylös. Eli ihan pieni liike riittää, ei tarvitse viedä heti sinne rintaamattoon. Mutta jos liike on sulle tuttu, voit senkin tehdä. 1, 2, 3, 4, 5. Ja 6. lasketaan jarrutelle alas ja sieltä jarrutellen ylös. Jos tuntuu liian raskalta, niin voit tuoda kyynärpäät mattoon ja täältä jarrutella ylös ja jarrutella alas. Eli nostat kyynärpää irti matosta ja takaisin sinne. Jarrutellen mattoon, jarrutellen ylös. Toista vielä 2. Kato, että pää ei roiku, vaan sulla on siellä selkärangan jatkeena pitkä niska. Lapsenlepoasentoon. Hengitä ja nauti. Voit rentoutella vatsan pohjaa, eli annan lantion nousta ja laskea aina harjoitusten välissä. Hyvä. Siirrytään vielä minun lemppariliikkeisiin ja sitten meidän harjoitus onkin valmis. Eli tehdään vielä tänne vatsalle mattotasolta harjoitusta. Me ollaan toki vahvisteltu vatsaa jo tässä pilateksessa, aina on se meidän koreen mukana, mutta nyt tehdään vielä oikein tämmöisiä spesifejä harjoituksia. Selkä matolle, haetaan neutraali asento, ilmavirta kulkee alaselän alta, sulla on siellä tarjotin, jossa on jotakin kuumaa juomaa ja se ei saa sieltä tippua. Tehdään käsistetty ulos hengityksellä, kurkataan jalkojen välistä, sisäänhengitys laskee. Jos haluat teet näin, tai sitten jos haluat jatkaa, seuraavalle tasolle voitkin nostaa polvet kannatuksen, katso, että polvilonka on päällekkäin ja lasketaan alas. Jos haluaisit, voit myös ojentaa kädet kohti maton etuosaa. Eli uloshengityksellä napa tiivistyy, rutistat itsesi ylös. Tunne myös sinne kaulan lihaksille, niskan lihaksille vahvistusta, eli napaa alaspäin aina. Pitkä rauhallinen liikerata.
Ja viimeisellä kerralla jätetäänkin kädet alas. Otetaan pari hengitystä, jonka jälkeen tehdään vinoja vatsalihaksia. Ja ulos hengityksellä voit jättää jalkapohjan mattoon. Lähdetään kuorimaan lapaa irti matosta ja kohti ristikkäistä jalkaa. Eli tässä jälleen voit tehdä niin, että jätät sinne jalkapohjan mattoon. Tai sitten jos haluat, voit lähteä nostamaan aina polven lantion päälle samalla kun tuot sinne lapaa kohti ristikkäistä jalkaa. Ja jälleen ulos hengityksellä keskityt, kuinka napa tiivistyy alas. Jatkat näin. Pää on melko raskas sinne käsiin, eli saat sinne niskan rentoutettua. Jälleen pieni rauhallinen liike riittää niin, että saadaan se ajatus sinne, eli tunne kuinka vinoot vatsalihakset, tunne kuinka napa tiivistyy alas siellä poikittainen vatsalihas. Ihan sieltä lantiopohjasta asti nostat lantiopohjan hissiä ylöspäin. Lantiopohjan lihakset työssä. Hyvä. Ja jos haluaisit vieläkin lisää, niin voit lähteä ottamaan tämmöisen reppaamman tahin, eli jättää toisen jalan sinne leijutukseen ja aina puhaltaa reippaasti ulos hengityksellä, kun viet liikkeen sivulle ja ylös. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ja laske alas. Ihan mahtavaa. Taputtele sinun vatsaa. Voit pyöritellä hartioista, käännellä päätäkin sivulta sivulle, rentouttaa niskaa. Hyvä. Jätetään jalat vielä koukkuun, säilytetään lantiossa neutraali asento. Kohota kädet pään yli kannatukseen ja testaat, miltä tuntuisi ulos hengityksellä nostaa jalat kannatukseen. Ja sieltä pikkusen suoristaa yläviistoon, ulos hengitys rutistaa. Sisään hengitys avaa. Ja jos tuntuu, voit tehdä käsistä myös tänne tyynyn niskan alle. Ja esimerkiksi antaa toisen käden kasvaa mukana. Tai vaikkapa molemmat kädet. Mikä tuntuu sulle hyvältä nyt? Voit tehdä liikkeen myös niin, että viet ristikkäistä kättä ja jalkaa mattoa pitkin ja ulos hengitys. Rutistaa ylös ja sitten puolivälissä vaihdat, eli teet tasaisesti molemmille puolille. Mikä onkaan se sinun taso tänään? Ja vielä viimeiset. Hyvä. Laske pää alas, keinottele polvia sivulta sivulle. Siirrytään vielä kylkiasentoon, simpukkaliikkeisiin. Tuo kyynärpää alle, tunne, että et ole rysähtänyt, vaan työnnä itsesi poispäin matosta, katso, että lavan hallinta säilyy. Sulla on kanta, pakara, selkä samassa linjassa, rinta avoin ja sieltä tiivistät keskustan. Nosta jalat kannatukseen, avaa polvea ylös. 1, 2, 3. Tunne kuinka pakaran sivuosa siellä vahvistuu. Tunne kuinka lähentäjätkin lähentää sinun jalkaa. Kehon keskusta säilyy vahvana, yläselkä vahvana. Vielä viimeiset. 1, 2, 3, 4, 5. Jätä alempi jalka mattoon. Rutista ulos hengityksellä. Sisään hengitys avaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muista hengittää ja tunne kuinka lapa säilyy vahvana. Voit tässäkin ajatella, että ilmavirta vastustaisi, kun pyyhkäiset käden, pyyhkäiset jalat. Viimeiset 5. Rintakin on täällä vahva. Jätä rutistukseen. Jätä avaukseen. Hyvä. Ja noustaan ylös, tehdään merenneitotaivutukset. Sivutaivutus, tunne pitkä kylki. Merenneitotaivutus toiselle puolelle. Kyynärpäätä kohti mattoa.
Kattoa ehkä kurkkaat kainalon alta ylöspäin. Hyvä. Vapautetaan jalat hetkeksi niin, että saat täältä koukistaa polvea kohti mattoa. Lonkalle avausta. Tehdään vielä simpukkaliikkeet toiselle puolelle. Kyljen rutistus ja avaus. Ja sitten on meidän harjoitus valmis. Aina harjoituksen ei tarvitse kestää tuntikausia, vaan nämä mahtuu mukavasti arkeen. Kantapakara selkä samassa linjassa. Et ole rysähtänyt. Aktivoit sieltä lavaan. Tiivistät keskustan. Nostat kannatukseen sääriosan ja polvi lähtee avautumaan ylös. Omat toistot. Tunne vahva asento. Tunne kuinka lähentääkin lähentää. Jatkuvasti siellä säilyy kehon keskustassa vahva tunne. Tässäkin voit ajatella, että ilmavirta vastustaisi. Viimeiset 5. 4. 5. Suorista alempi jalka. Koukista, rutista ulos hengityksellä. Sisään hengitys avaa. Ja 15 toistoa. 1. 2. Tässäkin tunne rutistava liike. Tunne kuinka sinun kehon keskusta rutistaa. Tunne kuinka et ole rysähtänyt. Eli muista säilyttää se vahva lavanhallinta. Hartia, yläselkä. Tunne pitkä kylki, joka avautuu. Tunne kuinka ilmavirtakin on raskas. Rintakin säilyy vahvana. Hartian etupuoli vahva. Viimeiset toistot. Muista rentouttaa kasvoja. Ja jätät avaukseen. Jätä rutistukseen. Hyvä, noustaan ylös, koukista jalka eteen, toinen taakse. Merenneidon avaus. Toiselle puolelle. Hyvä, vapauta jalkasi eteen ja sieltä voidaan koukistella polvia sivulta sivulle. Lonkalle vielä avausta. Kädet voivat tukea tänne selän taakse tai voit jättää kädet tänne kannatukseen. Ja jos haluat, voit tästäkin vielä jatkaa ja nostaa lantionkin vielä ylös. Hyvä. Hae ristiistuntaan. Pyörittele hartiat. Voit sulkea silmät jo nyt, rentouta kasvoja, pehmentää leukaa. Kallistele korvaa kohti hartiaa. Tunne kuinka ranka on pitkä, keho vahva ja avoin. Vie toinen käsi ylös, tavoittele kämmentä lapojen väliin. Toinen käsi lähtee nappaamaan kiinni tai suunta sinne päin. Pari hengitystä tässä. Tunne kuinka ojentajan alue avautuu. Pidennä kädet ylös ja tuo toinen kämmen lapojen väliin. Toinen tavoittelee sinne sormiin. Hengitä ja nauti. Vapauta kädet oikein suuri syli, tunne kuinka lavat avautuvat ja vie tämmönen ihanan halausote. Rentouta hartioita ja vie halausliikettä sivulta sivulle pari kertaa. Tunne kuinka ihanasti keho lähtee palautumaan harjoituksesta. Vapautetaan kädet. Sulje silmät, rentouta kasvot. Lähde pidentämään uloshengitystä niin, että tunnet kuinka jokaisella uloshengityksellä kehosta vapautuu kireyttä. Tunne puhdas, raikas happi, joka sisäänhengityksellä täyttää keuhkot ja elimistön. Tunne kuinka pitkä, rauhallinen uloshengitys puhdistelee pois kaikkea sitä, mitä et halua enää mukaan arkeesi ottaa. Tunne vahva keho. Uusi ihana mielen rauha, hyvinvoiva olotila.
Olet antanut tämän hetken itsellesi lahjaksi. Ja nyt vielä tähän lopuksi nautit tästä ihanasta lyhyestä meditaatio mindfulness-hetkestä. Olet vain läsnä ja nautit kehosi tunnelmista, olotilasta. Kaikki on hyvin tässä hetkessä ja kaikki on täysin oikein. Ota vielä pari syvää hengitystä. Sisään ja ulos. Jonka jälkeen tunnet, kuinka hengitys hakee oman luonnollisen rytminsä. Se virtaa täysin vapaana, juuri sellaisena, kuin se tässä hetkessä oikealta tuntuu. Ehkä tunnet tarvetta venytellä. Tehdä vielä tähän loppuun pari liikettä, joka tuntuu juuri sulle oikealta. Jonka jälkeen voit laskea kädet joko takaisin sinne polville tai sydämen eteen. Tunne kiitollinen, ihana olotila. Voit kiittää itseäsi harjoituksesta. Kiitos. Minä kiitän sinua. Oli aivan ihana tehdä tämä harjoitus yhdessä sinun kanssa. Muista juoda vettä. Ja nähdään taas seuraavien harjoitusten parissa. Se on tärkeä, rakas ja ihan huippu. Ja nyt uudella vahvistuneella ololla, ihanalla virkeällä elinvoimalla jatkamaan päivää ja tuleviin hetkiin. Ja olet huippu. Hei hei!